Kiitos taivaan Isä ja kiitos Jeesus, että olet täällä ollut kanssamme ja haluat tulla tämän tilaisuuden loppuun asti. Kiitos Jeesus, sä tiedät ja tunnet meidät ja sä tiedät, mitä kukin kaipaa ja odottaa sinulta. Anna sanastasi Jeesus jotakin pyhänkäsi kautta sellaista, joka on matkaeväksi ja siunaukseksi meille eteenpäin. Jeesuksen nimessä. Aamen. Psalmista 25. Otan sellaisen jakeen, missä Daavid pyytää Jumalalta, että ilmoita minulle tiesi, opeta minulle polkusi. Johdata minua totuudessasi ja opeta minua, sillä sinä olet Jumala, minun pelastajani. Tässä Daavid pyytää ilmoittamaan tiensä. Vanha käännös puhuu, johdata minua totuutesi tiellä. Jotain ajattelin puhua sellaisesta aiheesta kuin johdatuksesta tai Jumalan johdatuksesta. Joskus uskon ABC:ssähän tätä hiukan mentiin lävitsekin aikoinaan, mutta nyt ajattelin puhua meille, noissa on tullut uskoville, myöskin tästä aiheesta. Daavid ei ainoastaan tässä psalmissa tällaista pyyntöä Jumalalle aseta taikka toivo, vaan monissa psalmeissa on samantyyppistä pyyntöä ja rukousta. Psalmissa 27.11 Daavid sanoo, opeta minulle tiesi ja johdata minua tasaista polkua. Daavidin elämä ei ollut aina niin tasaista, vaikka hän tässä pyytää, mutta Jumala kyllä vastaa Daavidille siellä psalmissa 32.8. Minä opetan sinua ja osoitan sinulle tien, jota sinun tulee vaeltaa. Minä neuvon sinua, minun silmäni valvoo sinua. Septuagintakäännöksessä on vielä hiukan tämä syvemmin tämä ajatus, kun sanotaan, että johdatan sinua tällä tiellä, jolla kuljet. Eli tällä taivaan tiellä Jumala haluaa johdattaa meitä, jolla me kuljemme. Uudesti syntymättömän eli pelastumattoman ihmisen kohdalla niin monesti se hakeminen ja johdattaminen on jotain muuta kuin Jumalalta pyytämistä. Mutta uudesti syntymän jälkeen uskovan sisimpään tulee aika lailla heti sellaisia pyyntöjä ja rukouksia Jumalalle, että hän saisi ohjata ja johdattaa meitä elämässä eteenpäin. Ja uskallan ajatella, että jokainen uskova ihminen haluaisi kokea Jumalan täydellistä johdatusta, kulkea Jumalan tahdossa ja useissa asioissa me uskommekin kulkevamme niissä. Toisinaan taas on epäilystä ja joskus on pyyntöä. On siellä psalmissakin tulee esille tai sanan laskuissa paremminkin, että suorin tie ei aina ole oikea tie. Eikä helpoin tie ole aina oikea tie. Ihminen oli uskossa tai ei, yleensä on tapana etsiä jostakin johdatusta ja monilta ihmisiltä ne johdatuksen pyyntäminen menee johonkin muuhun kuin Jumalan tahtoon. Niitä etsitään monista horoskoopeista, merkeistä, jotkut jopa tällaisilta medioista ja muista sitä johdatusta elämäänsä, mutta uudesti syntynyt ihminen saa todella etsiä sitä Jumalalta, Jumalan suunnitelmaa omaan elämäänsä, niin kuin tässä Anukin puhui siitä, että Jumala saisi johdattaa meitä palveluksen työssäkin. Uskovan ihmisen kohdalla johdatuksesta on kyse siis Jumalan tahdon löytämisestä. Sitä, mitä Jumala tahtoo minun elämästäni. Hänen suunnitelmansa löytämisestä ja kuinka ihanaa se on, kun löytää Jumalan tahdon ja suunnitelman omassa elämässä.
Ensimmäinen asiahan se on tietysti se Jumalan suunnitelma, niin kuin tässä sisar kertoi siitä, että löytää Jeesuksen omaan elämäänsä. Saa antaa oman pienen elämänsä Jumalan käteen, se on kaiken lähtökohta. Ja sen jälkeen voidaan pyytää, isä tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Se ei aina ole helppo tietysti toteuttaa, mutta Daavid sanoo psalmissa 40 jakeessa 9 näin. Sinun tahtosi Jumalani minä teen mielelläni ja sinun opetuksesi on sisimmässäni. Se ei aina meillä ole niin myönteinen ajatus kuin Daavidilla, että teen aina sinun tahtosi mielelläni. Omat pojatkin, niin mä tiedän, kun jotain työtä käskee, niin sitä aina niin mielellä tehdä. Joskus sitä tehdään, joskus saa odottaa. Useimmiten tekee, mutta ei aina niin mielellä. Daavid sanoo, sinun tahtosi Jumalani teen mielelläni. Ja Jumala puolestaan sanoo näin Daavidista. Minä olen löytänyt Daavidin Iisain pojan, sydämeni mukaisen miehen, joka on tekevä kaikessa minun tahtoni. Aika paljon sanottu. Jumalan tahdon tie on siis kuulla Jumalan ääntä ja noudattaa sitä. Kyse on myöskin siunauksen saamisesta. Me tiedämme, että kyllähän Jumala siunaa ihmisiä monella tapaa, oli hän uskossa tai ei. Antaa sateet ajallansa ja antaa kylvömiehelle pellon kasvaa ja monenlaista, mutta voidaan sanoa, että todellinen Jumalan siunaus ihmisen elämään tulee silloin, kun hän löytää Jeesuksen ja kulkee Jumalan tahdon tiellä. Silloin voidaan sanoa, että ihmisen elämässä on todella Jumalan siunaus. Vaikka Jumala joskus johdattaisikin meitä tuskien ja ahdistuksienkin kautta ja kärsimyksien kautta, niin loppujen lopuksi se voi olla siunauksen tie, kunhan me kuljemme Jeesuksen kanssa. Uskovina kai me pyydämme ja usein rukoilemmekin Jumalalta näin, että Jumala saisi johdattaa niin, että me tekisi vääriä valintoja. Monesti jo nuoresta asti on monenlaisia valintoja tulee, opiskelupaikat, puoliso, voi olla asumispaikka, työpaikka, monenlaisia kysymyksiä ja pyyntöjä Jumalalle. Ja monesti uskovan ainakin pyydämme Jumalalta, että suojele, etten tekisi vääriä valintoja, mitä joutuisi katumaan elämässään. Ja rukouksen kautta me voimme löytää johdatuksen elämäämme. Niin kuin Jeremia 31.9 tuo esille, minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoille. Se on yksi suurimmista avaimista löytää Jumalan tahto, pyytää ja rukoilla Jumalaa. Jumalan sana on toinen, mikä auttaa meitä antamaan ymmärrystä ja viisautta. Ja Jumalan sana sellainen, jos on suurimmat pääpiirteet laitettu meidän elämäämme. Kun me luemme sitä ja noudatamme, me kuljemme hyvin paljon Jumalan johdatuksessa. Yrjö Müller sanoi aikanaan näin, minä etsin Jumalan tahtoa Jumalan sanasta tai Jumalan sanan valossa. Jumalan sanasta me löydämme paljon Jumalan tahtoa. Me löydämme sieltä monia asioita, miten me voimme elämässämme noudattaa. Ja psalmi 119.105 sanoo, että sinun sanasi on minun jalkaini lamppu ja valkeus minun tielläni. Jumalan sana on mahtava navigaattori meidän elämässämme. Autossa on navigaattori ja meidän elämässä voi olla Jumalan sana. Ja kun me Jumalan sanaa noudatamme, niin voin luvata, että kovin pahasti me emme eksy tällä elämän tiellä. Jumalan sanasta löydämme esimerkkejä johdatuksesta ja otan niitä muutamia tällä pikapuolin. Abrahamin elämässä näemme paljon Jumalan johdatusta. Abrahamin palvelija sai tehtäväksi hakea Iisakille Iisak-pojalle vaimon ja Abrahamin palvelija pyysi Jumalan johdatusta siinä asiassa. Ja kuinka sitten Jumala johdattikaan siellä kaivolla Rebekan sinne. Se oli Jumalan johdatusta.
Me läemme Jumalan johdatusta myöskin Joosefin elämässä, vaikka se kulkikin monen tuskan ja ahdistuksen ja vaikeuksien kautta, niin Jumalan johdatus oli hänen elämässään. Se johdatus näkyy siinä, kuinka Jumala eränä päivänä Joosefin koratti sinne isoon asemaan ja sitä kautta pelasti Israelin sukukunnan nälänhädältä. Kaikkein suurin ja tunnetuin Jumalan johdatus me näemme Vanhassa testamentissa on kertomus Israelin lähdöstä Egyptistä luvattuun maahan. Se on monella tapaa esikuva siitä, kun me olemme lähteneet maailmasta synnin pesästä kohti ihanaa luvattua kotimaata. Siinä Jumala johdatti mahtavalla tavalla, kun pilvipatsas johti ja valaisi israelaisia matkan alussa. Ja pilvi johti ja valaisi myöskin koko matkan ajan. Se oli ihmeellistä johdatusta. 40 vuoden ajan tämä pilvi, joka valaisi heitä, näytti kulkureitit ja matkan teot ja lepopaikatkin. Kaikki, aina kun se pysähtyi, niin oli syytä myöskin koko joukon pysähtyä. Se oli valtavan selkeä johdatus. Jumala haluaa olla myöskin meidän vaelluksessamme valona ja hän haluaa johdattaa ja kuljettaa. Ja joskus meidän on hyvä pysähtyäkin, olemaan paikoilla. Uskovat ihmiset tunnetaan siitä, ainakin Raamatun mukaan, kaksi asiaa löytyy. Toinen on se, että heidät tunnetaan siitä, että heillä on keskinäinen rakkaus. Toinen asia siitä, että heitä kuljettaa ja johdattaa Jumalan henki. Jumalan henki kuljettaa ja ohjaa uskovia ihmisiä. Monesti me pyydämme, että me tekisi vääriä valintoja ja siksi me pyydämme, että Jumala sulkisi ne ovet, joista meidän ei tulisi mennä sisälle ja avaisi ne ovet, joista meidän tulisi mennä sisälle. Mistä sitten erottaa aina Jumalan johdatuksen sellaisesta, mikä ei ole Jumalan johdatus? Se ei ole aina helppo ja kun etsitään Jumalan johdatusta, yksi pääedellytys on tietysti se, että olemme pelastuneet ja luovuttaneet elämämme Jeesukselle. Ja toinen asia on siinä, että sitten meidän Jumalan sana on sellainen, mikä me käytämme Jumalan sanaa monissa asioissa. Sieltä löytyy moniin selkeät vastaukset Jumalan sanasta, kun me etsimme ja luemme sitä. Jumala koskaan ei johdata toisin kuin Jumalan sana ohjaa ja neuvoo. Ei milloinkaan eikä koskaan. Jos Jumalan sana jotakin tuo esille ja siellä sanotaan, niin emme voi sanoa, että nyt Jumala johdatti meitä ja on kuitenkin vastoin Jumalan sanan ohjeita, niin me tiedämme, se ei voi olla Jumalan johdatusta. Ja kun etsitään Jumalan johdatusta, on hyvä muistaa, että elämme sellaisessa armollisessa elämässä. Jos kovuutta on meidän elämässämme ja myöskin kylmyyttä ja kohtelemme muita huonosti, niin voi olla, että meidän omakan elämämme ei löydä sitä Jumalan johdatusta sillä tavalla kuin me haluaisimme. Ja kun etsimme Jumalan johdatusta, tulee muistaa, että Jumala ei aina ja jatkuvasti anna mitään ilmestyksiä näkyjä, vaikka ne on mahtavia asioita. Ja Jumala voi näinkin näyttää Paavalinkin elämässä, mutta ei Paavali joka päivä ja joka hetki saanut ilmestyksiä ja näkyjä. Niitä Jumala voi antaa ja vahvistaakin. On monesti maininnut sen siitä, kun 94 vuonna en tiennyt, että muutan Tampereelta Pomarkkuun. Vielä siinä vaiheessa kävin eräässä tilaisuudessa Nokialla. Siellä oli vapaakirkollinen nainen Jumalan palvelusta pitämässä ja esirukouspalvelussa ja menin sinne. Ja hän sanoi, että hänen näyttää sellainen näky. Ja hän kysyi, että onko aikonut muuttaa. Mä sanoin, että ei ole mitään aikomusta. Hän sanoi, että hän näkee semmoisen valtavan ison talon, jossa on alhaalla pari ovet ja siitä menee portaat ylös. Noin 2 kuukauden päästä mä olin tällaisen talon edessä, jossa oli pari ovet ja portaat ylös. Mä tiesin, että nyt ollaan Jumalan johdatuksessa. Joskus Jumala antaa selkeitä näin merkkejä, mutta aina ei näin. Jumala johdattaa meitä monesti ihan luonnollisella tavalla, ja me emme edes aina tiedä,
loppujen lopuksi, että olemme Jumalan johdatuksessa, ennen kuin asia tapahtuu ja katsomme taaksepäin ja huomaamme, että tässä on ollut selkeää Jumalan johdatusta näissä asioissa, mitä me olemme kulkeneet. Kun me olemme rukoilleet ja menneet, kuitenkin sydän pyytään Jumalalta johdatusta. Jumala johdattaa näissä asioissa. Jumalan johdatuksen löytämiseen elämässä me tarvitaan siis elämää rukouksessa ja tutkia Jumalan sanaa ja noudattaa sitä. Toinen hyvin tärkeä johdatukseen liittyvä asia on se, että Jumalan pyhähengen kautta me saamme uudistaa mielemme. Monesti Jumalan täytyy uudistaa meidän mielemme ennen kuin hän voi viedä johonkin uuteen meitä. Me yleensä pysähdymme ja jähmetymme samoille asioille ja paikoille. Jumala haluaa uudistaa meitä. Mielemme uudistus on hyvin tärkeää ja siinäkin tarvitaan Jumalan sanan uppoutumista, että Jumalan sana saa meitä uudistaa ja myöskin Pyhä Henki haluaa uudistaa meitä. Yksi pahimpia esteitä voi olla meidän löytämisessä Jumalan johdatukseen oma innokkuutemme ja mielikuvituksemme ja liiallinen, vääränlainen itsevarmuutemme voi estää Jumalan johdatuksen. Meidän tulee muistaa, että helposti me astumme edelle Jumalan suunnitelmia. Kun me odotamme jotain, että nyt pitäisi tapahtua, me emme malta odottaa ja otamme niitä askeleita. Liian innokkaasti menemme. Ja sitten voi ollakin, että joudumme ikään kuin palamaan lähtökuoppiin takaisin. Oma mielikuvitus voi olla se, että me kuvittelemme jotain asioita Jumalan johdatukseksi, jotka eivät välttämättä olekaan Jumalan johdatuksia. Ja liiallinen itsevarmuus, se, että kyllä minä tiedän, on myöskin huono asia, koska me emme todellakaan aina tiedä, mitä Jumala haluaa meidän elämästämme. Joskus on hyvä jättää asiat todella Jumalan työpöydälle ja vain odottaa, kunnes Jumala avaa niitä selkeästi, niitä ovia. Sanalaskuissa 19 ja 2 sanotaan, ilman taitoa ei ole intokaan hyväksi ja kiirehtivän jalka astuu harhaan. On hyvä pysähtyä ja odottaa Jumalan aikataulua. Jumala kyllä ajallaan vastaa ja avaa, mutta me olemme hätäisiä joskus. Jumalan tahdon ja johdatuksen löytämiseen tarvitaan todella sellaista elämää, jossa me haluamme elää lähellä Jeesusta, koko sydämisesti. Ja myöskin, että meillä on ihmissuhteet kunnossa. Watzmann Nee sanoi erässä kirjassaan näin. Helpoin tie Jumalan tahdon löytämiseen on se, että luovut ensin omasta tahdostasi. Tässä on ongelman ydin. Me suunnittelemme omaa elämäämme ja ehkä seurakunnankin elämää, täyttä vauhtia edes kysymättä, mikä on Jumalan tahto. Se on meidän suurin este, on monesti minä itse ja monet muut asiat. Veikko Manninen joskus mainitsi, kun hän piti opetusta lähetystyöstä, että lähetystyön suurin este on minä itse. Niin se on monesti Jumalan johdatuksessakin voi olla meidän oma tahtomme. Sitten kun kaikki suunnitelmat on tehty ja eikä ne menekään niin kuin olisi pitänyt mennä, niin huomaamme ja ihmettelemme, että miksi näin. Ja huomaamme, että ei se ollutkaan Jumalan johdatusta. Mitä siis Jumalan johdatus oikeastaan on? Se on sitä, että pyydetään Jumalan avaamaan niitä ovia, mistä hän haluaa meidän menevän eteenpäin. Ja sulkemaan ne ovet, joista meidän ei tulisi mennä. Jumala johdattaa meitä useinkin se toisin, mitä me ajattelemme, suunnittelemme. Jumalan johdatus toimii silloinkin, kun me emme aina osaa sitä nähdä, emmekä astua siihen luottavaisesti, niin kuin Joosefin elämässä oli monenlaista vastoinkäymistä. Usein Jumalan suunnitelma toteutuu silloin, kun meidän omat suunnitelmamme ovat menneet karikolle tai epäonnistuneet. Ja sitten me alamme pyytämään Jumalalta vastaa siinä, auta siinä ja johdata ja kuljeta.
Jumala käyttää kolmea tapaa johdattaessaan uskovia, ainakin kolmea tapaa. Tai puhutaan tällaisesta kolmesta liikenne- tai merkkivalosta. Monet viisaat uskovat puhuvat tällaisesta kolmesta merkkivalosta tai liikennevalosta. Ensimmäinen on Jumalan sana. Ja se on se ensimmäinen valo. Ja nämä valot kaikki pitäisi palaa. Tuolla liikenteessä ei kuin yhdet valot vihreät, mutta Jumala odottaa, että meillä kolmet vihreät valot palaa ennen kuin me teemme mitään isompia ratkaisuja. Ensimmäinen on se Jumalan sana. Se on se asia, että tulee kaiken arviointipohjana käyttää Jumalan sanaa. Jos Jumalan sana näyttää meille selkeästi vihreätä valoa, että tämä on Jumalan tahdon mukaisia asioita, ja se syttyy, niin me voimme ajatella, että tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Toinen asia ja toinen valo on se, että Jumala alkaa meille sisäisesti Pyhän Hengen kautta puhumaan asioista. Ei auta pelkät profetiat ja näyt, jos ei Jumala puhu meille sisäisesti mitään. On sellaisiakin tapauksia ollut, että joku on saanut profetian, että Jumala on kutsunut sinut Israelin työhön. Ja hän on lähtenyt sillä periaatteella, kun on tullut tällainen profetian sana, vaikka ei ole tullut sisimpään varmuutta. Ja siellä Israelissa sitten ollaan tultu maitojunalla takaisin. Jumala puhuu meille sisäisesti. Pyhän Hengen kautta hän haluaa, että me kuullaan hänen ääntänsä. Ja hän alkaa vakuuttaa meille sisäisesti siihen myöskin asioita, että me ymmärrämme, että Jumala alkaa meille puhumaan näistä asioista. Siksi on hyvä hiljentyä, kuunnella ja kuulla Jumalan puhetta ja Jumalan ääntä. Kolmas asia, mikä usein unohtuu, on ne olosuhteet. Meidän tulee odottaa Jumalan aikaa. Vaikka ne kaksi olisi kuinka valmiina, Jumalan sana näyttää ja Pyhän Hengen todistus näyttää ja meidän sisäisesti tulisi tuntua vahvalta, niin vielä kolmas asia. Muistan silloin, kun 94 kipuilin siihen asti uskoon tulon jälkeen siitä Jumalan kutsusta, jonka olin saanut yhdeltä evankelistalta ennen uskoon tuloa. 11 vuotta kipuilin, että Jumala, oliko se sinusta vai eikö ollut. Ja 94 vuonna sain siihen eräässä tilaisuudessa siellä vastauksia. Ja voin sanoa, että se oli sellainen ilta, josta hän sanoikin minulle jo, että tänä iltana otetaan kivi sydämeltä pois. Ja niin se otettiin. Ja muistan, kun astelin kotia, ja yhä satakuntalainenkin otti muutama hyppyaskeleen. Ja ajattelin, kun menin kotiin, että nythän ne aukenee, Jumala avaa näitä työtä. Koska Jumalan sanahan selkeästi sanoo, että me saamme palvella, viedä evankeliumia. Ja sisäinen kutsu oli jo kauan ollut. Ja menin sitten, kun ei mitään tapahtunut, muutaman viikon päästä uudestaan. Ja mä ajattelin, kun ei mitään vielä kuulu, hätäinen kun on ollut. Niin siellä meni jälleen sinne rukouspalveluun ja siellä tämä sama ihminen oli. Ja sitten hän sanoi, että sulla olisi valtava halu jo mennä ja intoa, mutta et ikään kuin tervassa et pääse mihinkään. Vielä kesti 6 vuotta ennen kuin tuli ne Jumalan aika. Olosuhteet. Joosefinkin elämässä me nähdään, olosuhteet määrittelivät sen hyvin pitkälle, milloin ne kaikki valot paloivat. Mordokai sanoi kuningas Esterille, ja kuka ties sinusta tulikin kuningatar vain tällaisia aikoja varten, että juutalaiset pelastuu. Meidänkin elämässä Jumala hoitaa näitä asioita niin, että myöskin olosuhteet menevät siihen, että ne on käytännössä mahdollista mennä. Meidän ei tarvitse mennä väkisin rautaporttejen lävitse, vaan ne aukenevat itselleen niin kuin Pietarille silloin. Ne aukenevat kyllä, kun Jumalan aika tulee. Nämä kolme johdatuksen merkkivaloa, kun palavat, niin tiedät, että silloin on hyvä mennä näistä asioista eteenpäin ja Jumala johdattaa varmasti näissä asioissa. Kuitenkin voi olla niin, että ne kaksi palaa, taikka kaikki on vielä punaisella. Tai vaikka palaisi yksikin vihreä vala.
Ei se merkitse, vaikka olisi kaikki punaisella, etteikö se voisi toteutua, mutta vielä ei ole vaan Jumala laittanut niitä vehreitä valoja päälle. Eikä tule pettyä Jeesukseen, jos johdatus ei kuljekaan samalla tavalla kuin me olemme toivoneet, tai toisenlainen tämä johdatuksen tie kuin odotat. Jumalan suunnitelmat on paljon viisaammat kuin meidän omat suunnitelmat. Luin joskus Viikkolehdestä sellaisen tapauksen, jossa suomalainen pastori oli Vancouverissa asumassa silloin työssä siellä paikallistyössä ja sinne tuli vieraileva pastori sinne. Hän haki sitä lentoasemalta ja lentokone oli hyvin paljon myöhässä. Ja kun hän otti tämän vierailevan pastorin sinne kyytiin, autokyytiin, niin sanoivat, että ei taida millään ehtiä sinne kokoukseen, että joudutaan kaupungin läpi ajaa. Mutta kun he ajelivat siinä, kaikki valot aina oli vihreitä, kun ne menivät ja he ehtivät sinne perille. Ja tämä vieraileva pastori sanoi, että kyllä Jumala oli meidän kanssa tässä matkalla, kaikki valot. No tämä suomalaispastori sitten mietti ja sanoi, kysyi tältä vierailevalta pastorilta, eikö Jumala olisi ollut myöskin heidän kanssaan, vaikka vihreä valo ei olisi palannut. Ja tästä mä ajattelin, että monta kertaa mä ajattelin, että Jumala on meidän elämässään mukana, kun kaikki aina niin kuin automaattisesti aukeaa, aina on vihreät valot, mistä mennä. Kyllä Jumala on meidän kanssamme, vaikka joskus olisi punaisetkin valot. Ei se ole se, että Jumala ei olisi meidän kanssamme. Ne voi syttyä vielä, ja jos ei syty, Jumala on joku toinen tarkoitus meidän elämään. Jumalan tahto ja johdatus ei aina ole hyvin sellaista tunnepuolistakaan, ja pelkkää onnea. Joskus se voi olla jotakin sellaista kipuilua, joskus vastoinkäymistä ja taisteluakin, mutta yksi on varma asia, kun Jumalan johdatuksen tiellä mennään, tulee varmasti paras lopputulos. Ja kaikkein suurin asia, missä Jumala haluaa johdattaa, että meidän elämämme eräänä päivänä, se laiva, missä me olemme, saisi mennä sinne kauniitten satamien satamaan. Sinne ihanaan paikkaan se saisi johdattaa. Meidän olisi, me teemme omia valintoja, suunnitelmia, eikä Jumala meidän johdatuksessa mukana. Pahimmassa tapauksessa se voi kokea meidän elämämme haaksi ja rikon. Mutta kun me kuljimme Jumalan tiellä, se ei koskaan koe haaksi ja rikkoa. Mestari tietää toisin kuin oppipoika, että kaikki tuulet puhaltavat kuitenkin kohti taivasta. Oli ne vastatuulia tai myötätuulia meidän elämässä, ne puhaltaa kaikki kohti taivasta. Joskus ne vastatuulet on meille ikäviä ja tuntuu, että miksi. Eräs mies kirjoitti erässä kirjassa näin, vain täysin tyyni sää ei auta ketään. Ei ole väliä, puhaltaako pohjois, etelä, itä vai länsituuli, sillä kaikki tuulet auttavat kohti siunattua satamaa. Jumala käyttää myöskin meidän elämässä monenlaisia tuulia. Joskus on hyvinkin voimakkaita vastatuulia ja tuntuu, että miksi Jumala näin. Mutta Jumala on omat tarkoituksensa meidän elämässä. Jumalan johdatukseen elämänsä jättäminen on sitä, että saa jättää kaikki taivaan isän käsiin. Niin pienet kuin suuretkin asiat. Ja voi sanoa, että ne on parhaimmissa käsissä sinun ja minun asiat, jos ne on Jumalan kädessä. Ne on paljon paremmassa kädessä kuin meidän omissa käsissä. Jumala ei yhdellä kertaa aina paljasta meille kovinkaan paljon tulevaisuutta, hyvin vähän. Mutta joskus hän paljastaa jotakin, mutta hyvin vähän. Sananlaskuissa 4.12 siellä englantilainen käännös sanoo, käydessäsi tiesi avataan eteesi askel askeleelta. Ja siinähän sitä uskoa vaaditaankin. Me emme näe kovin pitkälle, mutta meidän pitää vaeltaa uskossa. Me emme vaella näkemisessä, vaan uskossa. Luottavaisina siinä,
että kun me olemme pyytäneet Jeesusta johdata ja kuljeta, hän johdattaa meitä tällä taivastiellä. Ja kuinka luottavaista onkaan jättää ne taivaan isän käteen. Yhtä lailla kuin pieni lapsi jättää elämänsä vanhempien käsiin. Muistan joskus vuosia sitten nuoremman poikani Tonin kanssa, hän oli semmoinen muutaman vuoden ikäinen, mentiin sellaista riippusiltaa. Se aika lailla heilu ja oli sellainen tuntu, että nyt alkoi pelottaa pientä poikaa. Mutta mä sanoin, että otakko kädestä kiinni. Kyllä hän otti kädestä kiinni, mentiin loppuun asti. Isän kädestä on hyvä ottaa kiinni. Se on turvallista ja hän vie perille asti. Mekin saamme jättää taivaan isän käteen koko elämämme. Ja Jumala haluaa johdattaa jo tässä ajallisessa elämässä niin, että me voitaisiin kokea taivaallisia siunauksia, ajallisia siunauksia. No parhaimmat siunaukset tulee Jumalan tahdon tiellä. Niitä teitä on kolmenlaisia. On joskus sanottu, että Jumalan tahdon tie on sallimuksen tie ja on se oma tiekin. Paras tie on Jumalan tahdon tie. Joskus me kyllä kuljemme sallimuksen tielläkin. Mutta toivottavasti emme sillä omalla tiellä ainakaan koko elämä. Jokainen on jonkun matkaa varmaan sitä omaa tietä kulkenut. Mutta kiitos Jumalalle. Tästä päivästäkin lähtien me voimme sanoa Jeesukselle, mä haluan ja tahdon kulkea sinun johtamaasi tietä. Se on paras tie ja se on se tie, joka varmasti vie perille asti. Kiitos Jeesus siitä, että tänäänkin me saadaan olla tässä sinun kasvoisi edessä. Kiitos, sä tunnet meidät jokaisen. Tiedät meidän menneisyytemme, tiedät tämän päivän ja tiedät huomisen. Me emme tiedä huomisesta, mutta sinä tiedät ja tunnet. Ja siksi on turvallista antaa elämä sinun käsiisi ja sinun johdatukseesi. Kiitos Jeesus, että menneet ovat menneiteen, on saatu anteeksi sinun nimessä ja sinun veressäsi. Vaikka olemmekin omaa tietä kulkeneet ja monia vääriä valintoja tehneet, niin kiitos Jeesus. Sinun sovitustyösi tähden on annettu anteeksi, mutta kiitosta tästä eteenpäin, taivaan Isä, saisimme kulkea sinun tielläsi, sinun johdatuksessasi ja nähdä ja kokea, miten ihmeellinen taivaan Isä sinä oletkaan, kun olet antanut meille Jeesuksen ja Pyhän Hengen, joka haluaa puhua meille sisäiseen maailmaankin.